Tervetuloa Tero! Hei! Joskus pitkä aika sitten Antilla ja mulla oli bändi ja Olli tuli sinne tuurailemaan silloin tälle. Kaksi on sattunut huomaan, niin meillä on nytkin päin. Kato, niin tekee, joo, ei uskois. Ja Olli täytyy päästä soittamaan tietysti klassikkolauluja. Ja tämän mä uskon, että Olli on soittanut joskus aikoinaan. Ja tää käy meille hyvin iltarukoukseksi tänään. Ja tämähän lähtee Olli sellaisella pitkällä virppabreikille, jos muistat. Nimenen bändi julkaisee levyn nyt keväällä ja Olli julkaisee soololevyn vielä elokuussa. Joten Olli on aika sillain ruokaa ja I'm gonna be your